jonkun aikaa, ollaankohan me 3-4 tuntia ajettu ja välissä piti pysähtyä ottaa ihan pienet päiväunetkin. Ja tuosta Inarista lähdettiin ajamaan kohti, en tiedä mitä, kohti jotain. Olikohan tuolla päin Muonio ja olikohan Leviikin. En tiedä yhtään, että mihin tänään päädytään sitten. Mutta nyt paistaa aurinko ja on 14 astetta jopa lämmintä. Ihan kivaa vaihtelua tuohon suhteellisen kylmään keliin. Terveiset tältä halpamatkalaisten luontoretkeltä. Kyllähän se täytyy taas myöntää, että eihän tästä mitään tullut niin että ei remonttia tarvitsisi vähän tehdä nimittäin. Jääkaappi syttyy kaasulla silleen, miten se haluaa. Siis se syttyy, mutta se ei pysy päällä. No, nyt se taas yhtäkkiä syttyy. Mutta mä kerkesin purkaa tän koko paska. Puhaltelin tonne kaasuputkeen vähän pillillä. Tai tonne, mistä tuo liekki tulee. En tiedä auttako se, mutta nyt se sitten syttyy. Mutta joo, nyt en uskalla sammuttaa sitä, niin tuolla on tuo liekki. Niin yritänpä laittaa tämän kopaan takaisin paikalleen nyt sitten, kun tuolla on tuo liekki. Homma rokkaa taas. Eihän tuo ollut kuin yksi ruuvi siitä auki ja takaisin kiinni. Toivotaan nyt, että tuosta oli apua. Täytyy sitten kotona tutkia vähän tarkemmin, että mikä siellä on. Onpahan se vaan mukava tämäkin remontti tehdä. On pari näitä kavereita. Oli ihan otettava tämä tähän tukihenkilöksi. Joo, kaunis on päivä ja jos tuossa nyt saisi vähän lepuutettua tuota kättä, sitä taas vähän särkeä. Kävis poikien kanssa vähän tuolla ulkoilemassa, kun tämähän on nyt tämmönen mesta, missä ollaan. Tuossa on jotain retkeilijöiden autoja. Tuossa on huussikin, mutta mä en tiedä, että uskaltaako sitä käyttää, kun nyt on niin paljon sitä mahatautia. Mutta tämmönen tässä niinku on. Onko tässä semmonen, että olet tässä punainen täplä tuolla Repojoella. Tästä pääsis tonne Paistuntureille ja ei kun niin, jotakin vähän iso tää kartta. Hammastunturi erämaa. Lemmenjoen kansallispuisto. Kyllähän tästä pääsis vaikka mihin. Mutta joo, täällä ollaan. Tuo on se huussi, mutta kurkkasin sinne, niin ei mikään ihan äärettömän kutsuva ollut. Lähtiin pikku kävelylle. Nyt ihan tätä asfalttia pitkin. Varmastikin on tuo Repojoki, voisi kuvitella, että on tuo joki tuossa. Sitä katsomaan, kun pääs noista jääkaappiongelmista eroon. Taitaapi olla se Repojoki. Ajosilta menee yli. Puskajussit tutkii nenät hellänä. Onko Pekka ihanaa? Onko? Joo, mennään tämmöstä polkua pitkin takaisin. Tossa taisi ollakin jonkun porofarmari talo ehkä. Karvaa. No niin jo. Poron karvaa. No hienoja. Onko yhtä pehmeetä? Mennään, täällä on itikoita. Pätkä! On kyllä lämmin ja täällä on kyllä tosiaan niin paljon enemmän näitä hyttysiä.
Tuo mun käsi on niin kipeä, että Siiri on pakko pitää nyt täällä metässä tuota nipsua, kun mä en pysty nykimään. Mä luulen, että se on tullut siitä kipeäksi. Nyt kun teki taas sitä samaa liikettä, eli nykii nipsua oikeaan suuntaan, niin se sattuu niin paljon, että ei pysty tekemään. Niin. Kuitenkin monta tuntia päivässä noita melkein koko päivän pitänyt ja nykinen, niin on ottanut sitten tuohon johonkin lihakseen silleen, että se painaa nyt jotain hermoa niin pahasti, että en tiedä miten tästä selviää. Aarteita. Sitten täällä on lisää. Tuossa on jotain tämmöistä sirpaletta. Miten mä sain Siiri auto? Toi meni tonne. Pojat ei syö sitä luuta. Täytyy vähän pyöriä, kun tässä on siis... Tossa on tommonen luu. Ja tossa on tommonen luu. Nämä on kyllä aika vanhoja. Jonkun aikaa jo ollut täällä. Täällä me kuljemme hyttysten syötävänä taas. Tuollahan tuo vaunu jo näkyykin. Nipsu löystä oikein polun. Hän on viisas koira, vaikka ei ihan aina siltä tunnukaan. On märräkyliä. Pätkä kiertää. Hyvä. Pätkä, kierrä. Tulin tähän vielä ihan yksi iltakävelylle kuuntelemaan luonnon ääniä. Aurinko paistaa. Piti laittaa kumpparit jalkaan, kun ne nyt on tuolla autossa, että ei tarvi kastella kenkiä ja noin mun lenkkarit alkaa olla sen verran kuluneet, että ne on myös vaaralliset, jos on vähänkään märkää. Täällä on tämmöisiä ristinmerkkejä. Nää ei ole edes niinku rakseja, vaan vähän niinku tämmöisiä ristejä. Pikkusen outoa kulkee metsässä yksin. Mä en kyllä muista, milloin mä olisin viimeksi ilman koiria kävellyt metsässä. Nämä ristit tai ruksit, mitkä nyt ikinä onkaan, niin eiköhän ne ole tämän polun merkkejä. Aluksi kun näki vaan yhden, niin ajattelin, että mikähän kuoleman polku tää on. Siis miten helvetissä me ei voitu äsken löytää tämmöstä polkua. Myös me oltiin tuolla pitkin mehtiä. Tämähän on ihan tämmönen kunnon ura. On kyllä suunnistajat konsana. Täällä olisi kyllä pärjännyt ihan lenkkareillakin. Valinnan vaikeus. Valitaan tämä. Tää vie kyllä takaisin samalle polulle. Jostain syystä tästä menee kaksi tämmöstä erilaista polkua. Täällä on kyllä tosi ihanaa
siis tää luonto, kun tää on niinku jotenkin niin puhdasta, että taas on silleen haikeeta lähteä tonne ihmisvilinään justiin. Ja missä sitten, niinku, kun täällä kun käy jossain, niinku esimerkiksi kahvilassa tai jossain, niin kaikki hymyilee toisilleen ja puuttuu semmonen niinku kiire. Niin sitä on tuolla Jyväskylässä vähän silleen sitten. Ei ole niin kiva juttu, kun siellä on sitä ihmisvilinää niin paljon. Että täällä kyllä rentoutuu ihan toden teolla. Onneksi laitoin kumpparit. Voi että kun olisi niillä muotkallakin ollut nämä. En kyllä tiedä, että vuotaako nämä. Taitaa vähän vuotaa tuosta varpaitten luolta. No vaan, ei se mitään haittaa. Minkähän sulka tää on? Täällä onkin tehty meno helpoksi, ei tarvii edes mennä vesien yli. Paitsi tämmöstä siltaa pitkin. Mä muuten otin tän sulan mukaan, koska mä keräilen tämmösiä kaikkein erikoisempia sulkia. Tai minulle erikoisempia. Tästä on mennyt poroakin. On kyllä tosi helppoa kävellä, kun ei ole mitään kantamuksia ja sitten on nämä kumpparit. Ainut mikä ärsyttää, niin toi käsi tippuu. Se on kyllä inhottavaa. Taian käytyä tässä suonlaidassa ympäri. Nyt on vähän reipas 2 kilometriä tullut käppäiltyä. On kyllä valtavan näköinen suo. Mulla olisi kiikaritkin, mutta ne on tuolla vaunussa. Olisi kiva kiikaroida. Näkyykö tuolla mitään? Parempi toisaalta, kun ei näe mitään, niin uskaltaa kävellä takaisinkin. Vau. Kylläpähän nämä kumpparit on sellaista, että vesi ei pysy ulkopuolella, joten suositelkaapa semmosia hyviä kumppareita, suht kevyitä, mielellään leveällä lestillä näihin touhuihin. Asuntovaunun gourmet tuolla ravintolassa on tänään tarjolla melkein kokonaan syöty leipä ja ei syöty leipä ja loput juustolajitelmasta, mikä on pyörinyt tuolla jääkaapissa ties mitenkä päin, varmaan kuivunutkin. Huomenta täältä Repojoen tuntumasta. Nukutti oikein hyvin, kättäkään ei särkenyt eikä sitä taaskaan säree hirveästi, että toivoo täytyy, että se nyt ei siitä taas kipeydy, että eilen aamulla oli ihan sama homma, ei se ollut aamulla kipeä, mutta päivän myötä sitten rupesi kipeytymään siinä ja joo, ei tästä oli ihan rauhallinen leiripaikka nukkua, että ei tuossa montaa autoa tosiaan käynyt. Mutta tuossa aamulla taas, kun lähdin aamutoimitukselle tuossa niinku kakkosasialle tuonne Puskaan, niin eiköhän just silloin pamaahan joku tuohon ja lähden retkelle tuonne polulle. Niin ei auttanut muuta kuin perääntyä takaisin tänne papereineen tänne asuntovaunuun ja ootella pääpunaisena siinä, että ne menee. Ja ei muuta kuin heti kun ne lähti, niin hyökkäsin tonne. Se on ehkä ainut miinuspuoli tässä puskaparkkeerauksessa, että ei ole noita, vaikka tossakin siis toi huussi on, mutta minä en kyllä sinne mene, että
sen verran pelko perseessä on, että tulee se norovirus tai se mikä onkaan, mitä täällä nyt jyllää. Niin ei kiinnosta sitä saada, niin ennemminkään tuolla ja sitten pesee kädet saippuollessa vaunussa. Pienempi todennäköisyys on saada se. Metsää täällä kyllä riittää. Eilen katselin, että olisi ollut niinku luvassa hyvää keliä tällekin päivään, mutta nyt oli sitten luvattu sadetta, että kunhan myö tästä nyt saadaan hampaat pestyä sun muuta, että aamukahvit tuossa tulikin jo keiteltyä ja juotua, niin lähdetään jatkaa matkaa ja ei taas tiedä minne mennään, että myö vaan ajellaan tonne vähän niin kuin Ruotsin puoleiseen sivuun Suomea, että tarkoitus on käydä tuossa Haaparannassa ja siellä en ole ikinä käynytkään, niin siellä käydään ja en kyllä tiedä käydäänkö tänään, mutta se olisi kyllä ainakin tuossa suht lähellä, tai en mä nyt oikeastaan tiedä, onko se lähelläkään, mutta kuitenkin. Ja sitten Rovaniemellä, siellä Santa Clausin kylässä pitäisi käydä ja mitähän kaikkea muuta. Niin ja mereen rannalla jossain jutussa pitää käydä kahtamassa merta. Sellaiset suunnitelmat meillä nyt on tänään tässä näin, että ihan basic suunnitelmat, ei suunnitelmia. Ja jääkaappi on tosiaan päällä pysynyt. Laitan sen täysille, että se nyt viilentää kunnolla. Ja mikään muuhan tässä ei ole tässä puskaparkkisysteemissä kuin se, että sähköähän täällä nyt ei vielä ole, koska mä en kerennyt laittaa niitä aurinkopaneeleita. Kahvin keitto tapahtuu sillä lailla, että mä keitän kahvin tässä. Tai siis ton veden tuossa kaasuliedellä. Aika paskanen on tuo meidän liesi, mutta ei anneta se häiritä. Nyt ollaan lomalla eikä siivoamassa. Ja sitten ihan vaan tänne Väydeniin vai Häydeniin, kumpi tää nyt on, niin sinne ruikkasen ne vedet sitten. Ja siitäpä se valuuttaa sitten tuonne pannuun. 2,5 kuppia kahvia tuli taas hörästyä. Täällä on näitä hienoja matkamuistoja, sulkia. Toi on se toinen, minkä mä löysin eilen. Sitten tuo ruokasoodapurkki on löydetty tuolta Kolilta. Täällä on tämmöisiä pieniä matkamuistoja. Niin ja sitten tuolla on tuo luu. Mutta se nyt ei varmaan ehkä tule jäämään sinne, en tiedä mihin se laittaisi. Tulipahan sekin otettua mukaan. Joo, kyllä, tämmöistä täällä. Nipsu on perinteisesti siinä omalla paikallaan kuikkimassa, että näkyisikö mitään mielenkiintoista. Niin, mitä Nipsulle kuuluu? Onko Nipsulla ollut hauska reissu? Joo, siinä se Ulla Taalasmaana kahtoo. Ja lämpötilathan täällä tänään on tuota luokkaa. Ulkona 13,4, sisällä 23,1. Ja mäyrä numero 2 makoilee tuolla. Hän on kovin väsynyt. Kohta lähden käymään niiden kanssa pikku käppäilyllä ja sitten ruvetaan etenemään. Jätkillä on taas menoa päällä. Tultiin tähän samalle reitille vaan käppäilemään, missä eilen illalla käppäilin iteekseni. Just tuossa mietin, että eikö loma ole silloin suurin piirtein aika onnistunut, jos ei tiedä edes mikä viikonpäivä on. Eikä oikein kelloakaan. Ja sitten ei oikeastaan tiedä edes missä on. Eikö tämä mene ihan hyvin? Mua kyllä harmittaa, kun nämä on vasta kukaassaan. Silloin viime vuonna, kun me oltiin siellä luostolla ja Kuusamossa, niin ne oli niinku justiin silleen suuri osa vielä raakoja, mutta ne, mitkä oli sitten auringonvalossa, niin ne oli kypsiä. Että kyllä niitä aina sieltä täältä sai siemailla. Tää on ihan käsittämätöntä tää, mitä mä eilen luulin tuolla, kun mä otin yhden valokuvan siitä. Sitten käännyin takaisin, niin luulin, että se on vaan semmonen ihan muutaman metrin sillan tai semmonen niinku tämmönen pätkä tämmöstä juttua, niin sitten vaikka kuinka pitkä. Vähän tähänkin on mennyt joskus puuta ja aikaa, kun tää on tehty tähän suolle. Tässä on niinku pikkupätkä tämmöstä hiekkaa, mutta se jatkuu tuolta ja menee ihan tonne metsän reunaan asti.
täytyy kyllä nostaa hattua. Varmaan, en tiedä onko tää Metsähallituksen ylläpitämä vai mikä, mutta kuitenkin, että täällä tämmösiä on ja toivon mukaan näitä myös jollain tasolla ylläpidettäisiin. Mun mielestä se, että tämmöisistä leikataan esimerkiksi niin kuin varoja, niin ei ole kyllä kovin järkevää, koska tää on ihmismielelle ja keholle myös erittäin järkevää touhua. Mutta eihän sitä koskaan tiedä. Tai siis kyllähän se jo nyt näkee, että noita tai niitä keskuksia lopetetaan niitä. Petkö, kierräpä nyt sieltä, hyvä. Niitä. Niin kuin esimerkiksi muistaakseni olikohan sekin, että suletaan siellä Hossassa se luontokeskus. Niin kyllä se vähän näkyy. Mutta joo, semmoista se elämä täällä Suomessa on. Mutta kun on kauhean nälkä. Täällä ei ole hirveänä myynnissä ollut noita protskurahkoja tai niitä, mihin tämmönen etelähöyhenperse on tottunut. Niin normaalisti riittää, että mä syön niinku banaania semmosen protskurahka. Niin ei tuu ihan heti nälkä, mutta mä söin äsken niinku banaania viiliksen, niin tuntuu, että ihan kuin olisi mitään syönyt. Täytyy tässä vaunulla ennen kuin lähetään, niin vetää sitä vähän jotain leipää. Jotakin semmoista naamaria, niin jaksaa taas paremmin. Pötköllä vähän suupielessä roikkuu. Pötkö, katsopa tänne, kato. Suupielessä, no ei nyt tietenkään pysy paikallaan. Poronkarvaa. Se on herkullista hänen mielestään. Ei sille mitään maailmaa. Ja pari tuppoa sen suusta vetää nyt, kun se koittaa syödä. Tai en mä tiedä mitä se koittaa niille tehdä, mutta lopulta se sitten kuitenkin meinaa syödä. Niin ei tuo mitään yltiöterveellistäkään ole. Nipsu tänne näin nyt. Vittu, että on kuuma. Siis täällä piti sataa tänään, mutta en tiedä jotenkin nyt niin hioistavaa, kun pitää olla tää takki päällä, kun tää on itikoita, niin ihan kauhea hiki. Huhhuh. Mä muistelin, kun mä eilen jo lähdin näillä kumppareilla, että jompikumpi hankaa. Ja se on tuo oikea kumppari, mikä hankaa. Nyt niin tuntuu, että siihen on jo kehittynyt tällä lyhyellä aamulenkillä. Tää tulee tästäkin nyt joku 5 kilometriä rakkula, mutta voi. Jonkun aikaa ajettiin ihan ok tietä, mutta tää muuttukin nyt kelirikko hiekkatieksi. Mutta ei tätä ole kuin joku 30-40 kilsaa ajettavaksi. Vauhti ei päätä huimaa kyllä. Välillä on täytynyt ihan siis mateluvauhtia mennä, kun on ollut niin isoja kuoppia, että ei viitti rikkoa kalustoa. Oli semmoista röykytystä se tie, että oli tuolta jääkaapistakin semmonen lihapaketti mennyt vähän, mikä oli niinku avattu, semmonen marinaadijuttu. Niin mullin malliin ja se oli valuuttanut sitä marinaadia ympäriinsä, niin päästiin tässä siivoon jääkaappi. Ja laitoin sen nyt kaasulla, se ihan suostui toimimaankin nyt jopa hienosti vähäksi aikaa päälle, koska se jäähtyi vähän sen. Ja nyt me ruvetaan tässä syömään. Tänään on ruokana keitettyjä perunoita, sitten noita helvetin puikuloita, mistä tuli se marinaadi ja sitten possun sisäfilettä. Nam nam. Lähdetäänkin puomaan tämmöstä lenkkiä. Löydettiin vihdoin viimein yöpaikka tosta yhdeltä P-paikalta ja jääkaappihan ei taas tunnetusti lähde käyntiin, vaikka se lähti siinä äsken, kun tehtiin ruokaa. Mutta en jaksanut sen kanssa jäädä nyt taistelemaan, koska on muutakin tekemistä. Niin, nyt mennään täällä. Pallas-Yllästunturin kansallispuisto, kuten kyltistä näkee. Tässä on jotain tämmöisiä mökkihommia. Tässä on tämmönen pieni lampi. Ei jaksettu kiivetä sinne vuorelle, niin tultiin tuolta Ryteiköstä sitten tämmöiseen rantaan ja tästä käpötellään sitten jonnekin. No niin, esittelen ongelmani. Se ei ole tuo, joka
tuossa vieressäkin nuo, että mä leikkisin tuolla lelulla leikin jo. Mutta siis mun tyyli syödä karkkeja on aina silleen, että pitää ottaa tämmöisiä pieniä niinku, ja yleensä aakkosiakin, jos syö, niin 2 kerrallaan. Ja sitten on tosi tärkeää, että saman makuisia ei tule 2. Nyt on huonot tilanteet, kun noille punaisille ei ole pareja, mutta Siiri onneksi lahjoitti mulle 3 vihreätä, niin nyt mä saan sitten tästä täydellisen karkkisetin tehtyä. No niin, homma on nyt hoidettu. Hetkonen, tuleeko pariton määrä? Parit. Voi ei. 1 täytyy syödä pois, mä syön sen. No niin. Elikkä nyt pystyy silleen rauhassa eteen näitä homman kanssa, kun pystyy ottaa aina 2 ja sitten ei jää viimeiseksi vain yhtä yksinäistä.